Tervetuloa Psykologia ja kaikenlaista podcastiin ja Tiede paremmin podisarjan kolmanteen jaksoon. Ja tässä kolmannessa jaksossa niin me ollaan YouTubessa. Mä oon YouTubessa, eli ekaa kertaa. Jos sä kuuntelet tätä jostain Spotifysta tai jostain muualta, niin tuu katsoa YouTubeen, sieltä näkee naamoja. Se on kivaa. Kivaa joskus. Mut hei, tänään puhutaan siitä. Meillä on ollut siis täällä tässä Tiede paremmin podcast-sarjassa tosi kiinnostavia aiheita ja sellaisia aiheita, mistä kaikki tietää tai on kuullut, mutta mihin ehkä voi liittyä jonkin verran myös sellaista epätietoisuutta tai aina kysymyksiä. Tänään mä oon tosi innoissani, koska tänään me puhutaan siitä, että mitä on tiede, tutkimus ja tietoa, miten tieto eroaa mutuilusta. Ja mun kanssa tästä aiheesta on keskustelemassa Aleksi Pajunen. Tervetuloa. Kiitos paljon. Aleksi, sä opetat Helsingin yliopistolla lääketieteen etiikkaa, eikö näin ole? Joo, kyllä. Miten sä oot päätynyt opettamaan sitä ja ihan tällaisena orientoivana kysymyksenä, että mitä sä viimeksi opetit lääkäreille, tuleville lääkäreille? Joo, mä oon siis itse aikanaan tehnyt syventävän tutkielman lääkiksen versio gradusta niin lääketieteen tieteen filosofiasta. Eli siitä, että mitä niin kuin lääketieteellinen tieto on, millaisia kriteereitä sillä on ja miten sitä niin kuin kuuluisi käyttää tai olla käyttämättä. Ja tämmöisen filosofis-eettisen aiheen kautta sitten eksynyt opettamaan. Viimeksi lääkäreille puhuttiin prevention eettisestä oikeutuksesta, siitä, että missä menee yksilön oikeus päättää omista asioistaan ja missä määrin yhteisö saa puuttua yksilön omiin valintoihin. Täytyy sanoa, että vuonna 2020 lääketieteen etiikka ei ollut koskaan näin niin kuin mediaseksikästä ja ajantasasta kuin ennen. Erittäin kiinnostavaa. Joo. Tosi kiinnostavaa. Mitäs muuta? Onko jotain, mitä meidän olisi hyvä tietää vielä ennen kuin lähdetään tähän keskusteluun susta? Haluatko kertoa vielä itsestäsi jotain? Tiedät, että opetan yliopistolla ja toimin lääkärin potilastyössä myös jonkun verran ja olen aina ollut innoissani kaikesta, mitä teen ja tiede ja se, että miten niin kuin ajatellaan kriittisesti, niin se on ollut todella niin kuin kiinnostava aihe aina, joten tosi kiva nähdä, mitä tänään saadaan aiheesta puhuttua. Joo, tosi kiva, että olet keskustelemaan mun kanssa tästä aiheesta. Jos me lähdetään tästä ihan liikenteeseen, tämä on tosi mun mielestä niin kuin ajankohtainen aihe moneltakin kantilta ja tosi kiinnostava aihe, että mitä se tieto oikeastaan on ja tutkittu tieto ja tällaisella niin kuin sosiaalisen median ja verkkomedioiden aikakaudella ja muutenkin niin kuin ehkä herättänyt paljon keskustelua, että mikä on sitä fakta. Ja sitten monet viittaa paljon niin kuin, että tutkimusten mukaan tai joku tästä on tehty tutkimus ja tätä aihetta ja sen takia mä halusin tämän aiheen ottaa tähän podcastiin, että selvennetään tätä asiaa nyt, että mistä oikein puhutaan. Ja jos joku on siellä linjoilla ja on silleen, että kuulostaa heti alkuun liian korkealentoiselta, niin mä lupaan ja toivon, että me täytetään se lupaus, että tämä ei tule liian korkealentoista, vaan että tämä jakso on tarkoitettu ihan kaikille, joita kiinnostaa, että mitä tarkoitetaan sillä, kun puhutaan tutkitustiedosta. Ja lähdetäänkö siitä, että voitko sä kuvaa jonkun sellaisen arkisen testin kertoen, että miksi se ei ole tutkimus, ja sitten toisaalta vastavuoroisesti avataan vertailukohteeksi jonkun tutkimuksen? Joo. No varmaan hirveän tyypillinen lääketieteen maailmassa ja muuallakin niin on tämä ajallisen yhteyden ja syy-yhteyden yhdistäminen. Eli se, että jotain tapahtuu tietyssä järjestyksessä, ei välttämättä tarkoita, että se on todella niin kuin johtuu tästä asiasta. Varmaan klassinen esimerkki on niin kuin virusflunssa ja antibioottilääke, joka toimii bakteereihin. Kaikki taudit yleensä tuppaa paranemaan ajan kuluessa, tai siis niin kuin monesti kun aikaa kuluu, niin asiat menee itsekseen paremmaksi, ihan riippumatta syönkö mä antibioottia vai en. Näinpä sitten, kun mulla on virusflunssa ja mä syön antibioottia, niin sitten kun mä menen paremmaksi ihan vaan sen takia, että aikaa kuluu ja keho taistelee sitä virusta vastaan, niin sitten tulee vedettyä johtopäätös, että hei, tämä antibioottihan auttaa tähän vaivaan. Jos me haluttaisiin oikeasti tietää, että onko siitä antibiootista apua, niin meidän pitäisi vertailla. Eli meillä pitäisi olla joukko ihmisiä, jotka syövät antibioottia tähän virusflunssaan, ja sitten joukko ihmisiä, jotka syö esimerkiksi lumelääkettä tai eivät syö mitään lääkettä tähän flunssaan, ja sitten katsotaan, että onko näiden ryhmien välillä eroa. Et pelkästään se yksi havainto, että nyt minulla kävi näin, ei vielä kerro siitä, että tämä olisi niin kuin käytännössä toiminut. Joo, tosi hyvä esimerkki. Niinpä.
Että tavallaan niin kuin se tieto eroaa siitä yksilön kokemus. Yksilön kokemus ei ole tietoa. Noinkin se voisi ehkä laittaa. Kyllä, juuri näin varmaan puhutaan sitten siitä, just, että miten tieteellinen ajattelu on ennen kaikkea kriittistä ja miten me pyritään nimenomaan minimoimaan näitä niin kuin harhoja, joita meidän arkiajattelussa saattaa hirveän helposti tulla mukaan. Niinpä, kyllä. Joo. No hei, nyt nöyrä kysymys. Pamautetaan se heti tähän alkuun. Että odotetaan vastausta. Mitä tiede on? Ja sitten toinen perään, mitä on tutkimus? Et kun puhutaan tieteestä ja toisaalta puhutaan tutkimuksista, niin miten ne eroaa tai niinku toisaalta sit myös liittyvät toisiinsa? Joo, no nyt kun luvasit, että puhutaan nimenomaan yleiskielisesti ja silleen käytännön kautta, niin varmaan helpoin tapa kuvata tiedettä olisi se, että se on niinku kriittinen tapa tutkia maailmaa, kerätä tietoa, yrittää niin kuin ymmärtää tätä maailmaa paremmin. Ja kaikki keinot, jotka auttaa tähän tavoitteeseen, niin ne on niin kuin osa sitä tieteen kenttää. Tutkimusta taas sitten tarkoittaa käytännössä semmoista yhtä tiettyä kysymystä, johon etsitään vastausta. Esimerkiksi se, että tippuuko esineet alaspäin, kun niistä päästään irti. Jos tätä lääkettä antaa potilaalle, niin voiko hän paremmin? Jos lapsuudessa tapahtuu tämän tyyppisiä asioita, niin miten se näkyy ihmisellä aikuisena? Se on niin kuin yksittäinen kysymys, johon pyritään vastaamaan, ja yleensä sieltä saadaan sit vastaus joko, että asia ei ollut niin kuin me luultiin, tai että asia voi olla niin kuin me luultiin. Erittäin hyvä erottelu toi. Voitko avaa vielä vähän että minkä takia se on silleen, että saadaan yleensä joko se niin kuin negatiivinen vastaus, että okei, että tämä ei pitänyt paikkaansa, että näin tapahtuu, tai sitten, että se voi olla näin. Mistä se johtuu, että voi olla näin, mutta meillä on vaihtoehtoista, että yksittäinen tutkimus kertoisi sen, että tämä asia on näin. No, tieteessä puhutaan paljon siitä, että meidän tiedon pitäisi olla niin sanotusti niin kuin todistettavissa vääräksi, eli niin kuin tieteellinen ajatus on se, että me kokeillaan, käykö näin. Mulla on kynä ja sitten mä ajattelen, että se tippuu ylöspäin, kun mä päästän irti. Ja sitten kun se ei tipu ylöspäin, niin tuli todistettua tämä idea vääräksi. Sitten taas toisaalta kuitenkin niin kun me ei kovinkaan usein pystytä todistamaan, että se meidän idea piti paikkaansa. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että kun me annetaan potilaalle vaikkapa jotain lääkettä, niin voihan se kuitenkin olla niin, että hän paranee jostain muusta syystä kuin sen lääkkeen takia, mitä me ei vaan tajuttu eikä huomattu. Esimerkki siitä, miten niin kuin yksittäisen ihmisen antibiootissa voi käydä näin, niin siinä niin kuin samalla tavalla niin kuin tieteessä voi olla joku isompi kysymys tai isompi ongelma, jota me ei havaita. On paljon asioita, että vaikka me tehdään tiedettä ja tutkimuksia, niin on myös paljon asioita, mitä me ei välttämättä saada selville ja mitä me ei koskaan saada kiinni tai mihin me ei päästä jotenkin käsiksi. No, tämä on, samalla kun tämä pitää paikkansa, niin miksi tiedettä sitten tehdään? Tai miksi sitä niinku ylipäätään tehdään? Eli mihin se tiede pyrkii kuitenkin vastaamaan? Tai mihin niillä jatkuvilla tutkimuksen tekemisillä pyritään niin kuitenkin? Joo. No, tähän mä haluaisin ehkä lainata omia opiskelijoita. Me tutkimusetiikan kurssilla puhuttiin hirveän paljon siitä, että mitä tiede on. Ja mä ihan kysyin heiltä, että miksi me tehdään tätä, jotta voitaisiin puhua siitä, mitä he tutkimusetiikka on. Ja käytännössä ne vastaukset jakautuu kahteen eri luokkaan. Ensimmäinen syy, miksi tiedettä tehdään, on se, että me ymmärrettäisiin tätä maailmaa paremmin. Että me käsitettäisiin, mitä täällä tapahtuu ja niin kuin, miten tämä todellisuus, ihan vaikkapa ihmiset tai luonto tai mikä tahansa muu toimii. Ja se toinen vastaus on se, että mitä me voitaisiin sillä tiedolla tehdä. Lääketieteessä se on se, että me voitaisiin hoitaa potilaita paremmin. Vaikka fysiikassa se voi olla joku aaltoliikkeen ymmärtäminen, jolla on sitten käytännön sovelluksena vaikkapa matkapuhelin tai langattomat verkot tai tämän tyyppinen. Eli miten me saataisiin elämänlaatua itsellemme ja tälle maailmalle paremmaksi. On hirveän tärkeää erottaa näissä kahdessa, että kummasta niin kuin tarkalleen on kyse. Mä itse ajattelen vahvasti, että se tieteen niin kuin maailman ymmärtäminen on todella suuri itseisarvo. Se, että me käsitetään, millainen tämä todellisuus on, niin se on tärkeää, että me voidaan tehdä niin kuin päätöksiä, jotka perustuu niin kuin todellisuuteen eikä väärään käsitykseen todellisuudesta. Mutta sitten taas toisaalta tämä soveltaminen, niin siinä on tärkeä muistaa, että tiede on niin kuin ennen kaikkea kartta. Se tarkoittaa sitä, että se kertoo, millainen tämä maailma on, mutta se ei kerro meille, minne tämän kartan avulla pitäisi suunnistaa. Siihen me tarvitaan nimenomaan arvoja ja arvokeskustelua, eli ajatusta siitä, että tätä me halutaan tai tonne me voitaisiin mennä.
Joo, niinpä. Joo. Erittäin hyvä pointti. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että kun jotain asiaa tutkitaan, niin se ei ole, se tulos ei itsessään ole, tai ei arvota mitään vähän niin kuin. Juuri näin. On siis vaikkapa kartan piirtäminen on hyvä esimerkki. Se on kuitenkin tämmöistä niin kuin maantieteen tutkimusta aika pitkälti ihan maapallo on kartoitettu. Mutta jos meillä on kartta, joka kertoo, että etelään päin on rantaa ja pohjoiseen päin on vuoristoa, niin ei se vielä kerro, että kumpaa me halutaan lomailemaan. Niinpä. Hyvä esimerkki. Joo. No, mitä kaikkea sitten tutkitaan? Mitä kaikkea pitäisi tutkia, niin periaatteessa ihan mitä vaan. Tietysti siinä on aina rajoituksia, että mitä pystytään tutkimaan joko niin kuin rahoituksen tai instrumenttien tai tämän tyyppisten asioiden puolesta, mutta lähtökohtaisesti niin kuin mun mielestä ei ole väärää tutkimusaihetta. Jos meillä on oikea menetelmä asian tutkimiseen, jos me niin kuin osataan mitata tätä asiaa, osataan selvittää, että mistä tässä on kyse, niin se on todella niin kuin, miksi ei tutkittaisi? Se lisää aina meidän ymmärrystä maailmasta. Niinpä. Et käytännössä niin kuin, joo. Toisaalta sitten, eikö ole jotain, niin kuin, eikö kuitenkin tutkimuksen valinnalla voida tehdä epäeettinenkin valinta tulevaa niin kuin mieleen, että jos valitaan tutkia jotain. No, sä tässä ennen keskustelua alkoi mainitsit jotain tutkimuksia, mitä tehtiin Natsi-Saksassa. Että tavallaan, että kai silläkin voi tehdä niin kuin epäeettisiä valintoja, mitä tutkitaan. Se on totta kai, että meidän pitää myös miettiä sitä eettistä taustaa ja oikeutusta siinä tutkimuksen äärellä. Jos me halutaan esimerkiksi tehdä tästä maailmasta parempi paikka sen tieteellisen tiedon avulla, niin olisi hirveän tärkeää, että me ei menetetä sitä meidän ihmisyyttä tutkiessamme niitä asioita. Eli tosi hyvä nosto myös, että vaikka periaatteessa mitä vaan voidaan tutkia, niin on tietysti hyvä kysyä, että millä hinnalla se tieto saadaan. Niinpä. Ja tämä on varmaan yksi esimerkki, että milloin joskus jätetään jotain tutkimatta, että jos se ei ole esimerkkinä eettistä. Kyllä. Siis eläinkokeet on varmasti lääketieteessä niin kuin paljon puhuttu kysymys, että niin kuin kuinka monen eläimen niin kuin elämää hyvinvointia voidaan niin kuin uhrata, jotta saadaan ihmisille hyödyllistä tietoa. Ja käsittääkseni kukaan ei ensisijaisesti ajattele, että se on se paras keino, vaan myös ihmiset, jotka sanoo, että eläinkokeet on tällä hetkellä välttämättömiä, niin ajattelee pitkälti, että jos me keksitään keino, jolla tätä voidaan tutkia ilman näitä koe-eläimiä, niin se tulisi ottaa käyttöön ja jättää nämä eläinkokeet niin kuin pois niiltä alueilta. Niinpä, joo. Mutta tämä toisaalta omalta osaltaan kuvastaa sitä, että se ei ole aina ihan mustavalkoista, että niin kuin, onko tutkimusasetelma täysin eettinen tai täysin epäeettinen, vaan siinä on niin kuin, paljon käydään keskustelua ja siitä on monta näkemystä myös siihen suuntaan, että mikä asia on esimerkiksi eläinkokeilla perustellusti tutkittavissa. Aivan, niinpä. Ja tähän varmaan liittyy myös se, että niin, itse asiassa aspektit, mitkä liittyy ehkä muutenkin tähän, että millä perusteella valitaan jotain, mitä tutkitaan, mitä ei, niin nehän voi olla sekä, joo, tällaisia, niin kuin, että käydään eettistä keskustelua, mutta sitten etiikka, niin kyllähän se liittyy taas myös tosi paljon meidän kulttuuriin ja kaikkeen siihen, mikä siinä on sillä hetkellä sallittavaa ja näin. Mutta osaatko nimetä muuten, niin kuin, että mitä ne perusteet on, miksi jotain tutkitaan, miksi valitaan, että tutkitaan jotain ja miksi valitaan, että varmasti tuhansia ja satoja tutkimuksia jää tekemättä, koska valitaan, tai jostain syystä niitä ei pystytä tutkimaan, niin mitä elementtejä siihen liittyy, että joitain asioita päädytään tutkimaan? No, yksi, mitä mä kovasti soisin, että vaikuttaisi tutkimusten aiheisiin, on se, että mitä niin kuin tutkijat itse kokee inspiroivana ja kiinnostavana. Koska silloin yleensä, kun on sitä henkilökohtaista motivaatiota, niin se auttaa ihan valtavasti tekemään mahdollisimman laadukasta tutkimusta aiheen ääreltä. Totta kai kaikki tutkimukseen ja tieteen tekemiseen liittyvät asiat eivät inspiroi, mutta niin kuin se, että löytyisi se sellainen peruspalo siihen, mitä halutaan. Että halutaan ymmärtää tätä maailmaa. Se olisi varmasti yksi tärkeä asia. Toinen iso kysymys on se, että onko meillä niin kuin sopivat instrumentit tämän asian tutkimiseen. Varmaan hyvä esimerkki on se, että jos meillä ei ole mikroskooppia, niin me ei voida tutkia mikroskooppisen pieniä eliöitä, vaikkapa jotain niin kuin bakteereita tai tämän tyyppisiä, koska niin kuin me ei nähdä niitä, me ei pystytä niin kuin pääsemään niihin käsiksi. Ja valitettavasti voi tietysti käydä niin, että jos me hirveän innostuneesti halutaan selvittää jotain asiaa, niin me yritetään pakottaa se sellaiseen muottiin tai sellaiseen tutkimusinstrumenttiin, jolla sitä ei oikeasti voi tutkia.
tykkään aina opiskelijoille sanoa, että viivottimella ei voi mitata aikaa. Eli on hirveän tärkeää ymmärtää, että mihin meidän tieteelliset menetelmät sopivat kullakin hetkellä. Avaruusteleskoopeilla tutkitaan isoja asioita kaukana ja mikroskoopeilla tutkitaan pieniä asioita lähellä. Ja me ei voida käyttää näitä ristiin, me ei voida avaruusteleskoopilla tehdä sitä mikrobitutkimusta esimerkiksi. Niinpä. Sitten se viimeinen kysymys tietysti on se, että kun kysyit miten tai mitä tutkitaan, niin kyllähän se käytännössä niin kuin raha ja resurssit ratkaisee tosi paljon. Jos ei ole niin kuin edellytyksiä tehdä sitä tutkimusta, ei ole budjettia, niin se ei ole esimerkiksi asia, johon niin kuin on rahoitusta, niin ei sitä tutkimusta kyllä hirveästi myöskään synny. Budjetti on kuitenkin yksi konkreettisimmista tavoista niin kuin arvottaa, että mitä asioita halutaan viedä eteenpäin ja mitä ei. Totta kai myöskin, kun ei ole loputtomasti resursseja, niin sitä priorisointia on pakko tehdä. Niinpä, joo, toi on ihan totta. Tuossa varmaan tulee myös ne nimenomaan kulttuuriset ja poliittisetkin arvot, mitkä sitten vaikuttaa siihen, mitä tutkitaan. Ja yhtenä esimerkkinä, mikä tulee mieleen itseltä, kun oli tuossa pari viikkoa sitten mulla Samuli Kangaslampi vieraana, joka tästä psykedeelitutkimusta niin kun tekee myös sitä ja oli siitä puhumassa. Ja sitten tähän liittyy esimerkiksi liittyy siihen, mikä oli tosi kiinnostavaa, että mikä liittyy, että miksei sitä ole tutkittu. Totta kai, että on ollut paljon tätä niin kuin poliittista vastarintaa siihen, että ei ole haluttu niin kuin psykedeelejä tutkia esimerkiksi johonkin mielenterveyshäiriöiden hoitoonkaan niin kuin lääkkeenä näin. Mutta edelleen toki hellittämään päin, mutta sitä rahoitusta on tosi vaikea saada, varsinkin kun sitä ei tule sellaisista lähteistä, mitä ehkä yleensä tulee niin kuin justiin lääkeyhtiöiltä sen takia, että ilmeisesti sen takia, että psykedeelit ei ole patentoitavissa ja toisaalta se hoito on myös sellaista, mihin niitä psykedeelejä käytetään tosi tosi vähän. Että se on niin kuin pari 1-3 hoitokertaa tyyppisesti, niin kun taas sitten muilla lääkeaineilla se on yleensä pidempi, eli tavallaan ns. Sitä saadaan myytyä enemmän ja muuta. Että se on niin kuin tällaisiakin vaikuttimia, mitkä sitten vaikuttaa. Ja toki psykedeeleihin liittyy myös se kulttuurinen aspekti, että kuinka niin kuin hyväksyttäviä ne on tai mitä niistä ajatellaan ja miten ne luokitellaan ja niin kuin vaikka meidän huumausainelaissa. Kaikki tämä niin kuin vaikuttaa myös siihen, että miksi sitä sitten esimerkkinä sitä on ollut vaikeaa tutkia. Joo, toi kuulostaa niin kuin hyvin tutulta ilmiöltä. En ole itse näihin psykedeeleihin niin kuin lääkepotentiaalin kannalta perehtynyt, mutta pystyn hyvin niin kuin näkemään sen, että esimerkiksi niin kuin yhteiskunnallinen stigma huumausaineiden ympärillä voi vaikuttaa siihen, että saako tätä edes tutkia. Onko se, niin kuin, se voidaan nähdä pahana, että tällaisia aineita ylipäätään käytettäisiin. Sitten taas toisaalta on hirveän tärkeä kysymys, että jos näistä oikeasti olisi hyötyä meidän potilaille, niin olisiko se kuitenkin niin kuin tärkeä keino muiden joukossa auttaa ihmisiä. Jos ei tutkita, ei voida tietää. No just näin, just tämä. Ja sitten tavallaan, niin että pääasiat ehkä, että tarkasteltaisiin niitä asenteita, mitä siihen liittyy. Että mihin nämä perustuu ne asenteet, mitä sitten liittyy siihen tutkimiseen. Että perustuuko ne ihan niin kuin just todellisuuteen? Kyllä, juuri näin. Sitten kun puhuit tästä niin kuin, tavallaan yhteiskunnan näkemykset, niin joskus myös poliittisia tai niin kuin, tavallaan hallinnollisia intressejä voi olla siinä, että mitä saada tutkia tai ei saa. Viime keväänä esimerkiksi käytiin paljon keskustelua siitä, että rajoittaako Kiina koronaviruksen syntyyn liittyvää tutkimusta, mikä varmaan liittyy siihen, että jos ne tulokset saattaisi esittää Kiinan valtion epätoivottavassa valossa, niin silloin tietysti voisi niin kuin kuvitella, että ei niin kuin haluta tämän tyyppistä tutkimusta tehtävän tai julkaistavan. En ole tähän aiheeseenkaan niin paljon perehtynyt, mutta tämä voisi olla niin kuin hyvä esimerkki siitä, että aina pelkästään se maailman ymmärrys ei ole se, mikä ohjaa meidän tutkimuskysymyksiä. Tosi kiinnostava hyvä esimerkki. Niinpä. Jep. Joo. No mitä sitten? Jos mennään siihen hieman, että tavallaan mikä tekee siitä tieteestä tiedettä, että millaisia kriteereitä sille on asetettu tieteelle, että tavallaan se on, että sit se on tiedettä. Ja mitä näillä kriteereillä pyritään niin kuin saavuttamaan? Tosi hyvä kysymys. Ehkä sanoisin, että ennen kaikkea tieteellinen ajattelu on kriittistä. Pyritään kyseenalaistamaan sekä omat ajatukset, että sitten kaikki se, mikä voi sotkea sitä tulosta, vääristää meidän kuvaa todellisuudesta. Ja kaikki, mikä tavallaan edistää tätä kriittisyyttä, niin ne on tärkeitä tieteen mittareita. Varmaan ne kaksi tyypillisintä, mistä puhutaan, ne on toistettavuus ja vertaisarviointi.
Toistettavuus tarkoittaa sitä, että jos mä teen tutkimuksen ja saan siitä jonkunlaisen tuloksen, niin periaatteessa kenen tahansa ihmisen tällä maapallolla pitäisi pystyä tekemään se sama tutkimus uudestaan ja saamaan sama tulos. Oli se sitten lääkehoitoa, jonkunlainen niin kuin kehityspsykologinen juttu tai vaikkapa juuri tämä perinteinen tippuuko kynät alaspäin. Niin jos se kerran on totta, niin kaikkeen meidän pitäisi se sama havainto saada sillä samalla koeasetelmalla. Ja tämä on ehkä se niin kuin, tavallaan, mikä olennaiselta osin menee siihen, että kertooko tiedemielessä siitä, niin kuin todellisuudesta siitä, mitä tämä maailma on. Sen takia se toistettavuus on niin tärkeä kriteeri tieteelle. Vertaisarviointi taas sitten ehkä pyrkii enemmän minimoimaan sitä, että kuinka paljon meidän omat näkemykset tai niin kuin sokeat pisteet voi vaikuttaa siihen tutkimuksen tekemiseen. Käytännössä aina, jos sä haluat tieteellisen tutkimuksen tulokset julkaista, niin sun pitää lähettää se johonkin tieteelliseen lehteen. Ja jotta se siellä oikeasti niin kuin esitellään, niin sitä ennen vertaiset, eli muut tieteentekijät sieltä samalta alalta, niin ne lukee sen tutkimuksen läpi ja ne arvioivat, onko tämä tehty hyvän tavan mukaisesti, onko tässä joku aukko, mitä ei olla huomattu, jotain semmoista, minkä takia tämä tulos ei oikeasti pidä paikkansa. Vaikkapa lääketieteellisessä tutkimuksessa, niin kuin, jos ollaan valittu, että ketkä potilaat saa lääkettä ja ketkä potilaat saa lumelääkettä, niin voihan se olla, että me ollaan valittu tietoisesti siihen lääkettä saavaan ryhmään ne ihmiset, jotka tulee todennäköisesti pärjäämään, jolloin se lääke näyttäisi paremmalta. Se ei ole missään tapauksessa hyväksyttävää, eikä sen, ja se on niin kuin tavallaan tahallista vinoittamista. Joskus tätä vinoittamista voi toki tapahtua myös vahingossa. Ja sen takia se vertaisarvioinnin tehtävä on nimenomaan spotata tämän tyyppisiä ongelmia sekä siinä ennen julkaisua ja joskus myös sen julkaisun jälkeen. Ajatus on se, että se ensimmäinen kierros käydään ennen niin kuin muutaman ihmisen voimin ja sitten sen jälkeen koko tiedeyhteisöllä ja kaikilla muillakin ihmisillä on mahdollisuus keskustella, kommentoida ja kritisoida sitä tutkimusta. Joo, niinpä. Voisiko jopa sanoa sillä tavalla, että kun mietitään, että että jos meillä olisi niin kuin joku tutkimus näin nyt niin kuin paperilla tässä, niin että se on nimenomaan noista syistä johtuu, että se ei ole vaan niin kuin, että siellä ei ole vaan sitä conclusion tai, tai discussion tai jompaa kumpaa niin kuin sellaista lyhyttä niin kuin paperia meille, mistä me voidaan nähdä, miksi tämä tutkimustulos sanoo niin kuin näin, niin onko se just tämän takia, että sen takia, että se pitää olla toistettavissa, että se pitää olla niinku että se pystytään tehdä niinku prikulleen samalla tavalla, se pystytään jäljittämään, että mit ne vertaisarvioijat pystyy jäljittämään sen, että mitkä kaikki asiat tähän on vaikuttanut, niin sen takia se pitää raportoida niin tarkasti. Erittäin hyvin sanottu. Ehdottomasti juuri näin. Siis käytännön arkielämässähän mulle riittää se tieto, että onko näin vai noin. Kannattaako mun esimerkiksi liikkua, kannattaako mun syödä kasviksia, kannattaako mun määrätä potilaalle tätä hoitoa. Niin siinähän se riittää se vastaus, että kyllä kannattaa, ei kannata. Mutta sitten kun me kysytään, että onko tämä totta, pitääkö se paikkansa, niin se kyllä tai ei vastaus, niin meidän pitää ymmärtää, että mistä se vastaus on saatu. Varmaan niin kuin matematiikan tunnilta kaikille on tuttu se esimerkki, että opettaja ei hyväksy pelkästään heitä vastausta, vaan se kaikki välivaiheet ja se, että miten se siihen vastaukseen on päätynyt, painaa paljon enemmän. Ja samalla tavalla sitten, jotta me pystytään arvioimaan, että oliko tämä hyvä tutkimus, niin se pitää avata kokonaan läpi, että mitä on tehty ja missä vaiheessa. Niinpä, kyllä. Joo, ehdottomasti. Kyllä. Miten sä sitten ajattelet, että kiinnostaa ihan niin kuin näin sun oman työn kannalta, niin kuin lääkärityön kannalta, että miten, tai miten siellä niin kuin, hyödynnetään sitä, että tavallaan kun käsittääkseni seuraatte näin käypähoitosuosituksia aika pitkälti, niin miten tavallaan, missä vaiheessa jostain asiasta tulee sellainen, että se on niin kuin vallitseva käsitys? Saatko kiinni, että missä vaiheessa siitä tulee se niin kuin kyllä tai ei, että et joo, tätä suositellaan, tätä ei. Et kun miettii, että et siinä on just niin paljon niitä asioita, mitkä on vaikuttanut siihen, ja sitten, okay, ehkä tämä menee vähän niin kuin huti, mutta jotenkin vaan, en mä tiedä, tuli vaan tuosta mieleen. No, jos mä koitan vähän tähän vastata, niin kyllä se yksi iso juttu on se, että sitten kun on riittävästi luotettavaa tietoa, totta kai filosofina ja etikkona niin kuin mun ensimmäinen kysymys tässä kohtaa on se, että mikä on tarpeeksi, missä kohtaa on siihen päästy, mutta jos me nyt sovitaan, että meillä on joku semmoinen hyvä yleisesti niin kuin hyväksytty näkökulma siihen, että tämä on tarpeeksi, niin sitten siinä kohtaa käytännössä se tarkoittaa sitä, että me arvioidaan, että kuinka laadukkaita tutkimuksia, kuinka isoilla joukoilla niitä on tehty. Kun nostit nämä käypähoitosuositukset esiin, niin nehän on esimerkiksi niin kuin,
vähän niin kuin määritelmällisesti ajastaan jäljessä sen takia, että me pyritään niin kuin siihen yhdistämään pitkältä ajalta mahdollisimman laadukasta, mahdollisimman hyödyllistä tietoa. Jos mä nyt tänään keksin jonkun ihan uuden hoidon, joka ei ole sen käypähoidon mukana, niin siinä menee aika pitkään aikaa ennen kuin me saadaan riittävä määrä siitä tutkittua tietoa, että voidaan ottaa se osaksi käypähoitoa. Joo, niinpä. Vastasko yhtään siihen, mitä tosi kysyit? Hyvin, tosi hyvin vastas. Ja sitten vielä niin kuin lisään, että esimerkiksi käypähoidossa, tämä tulee nyt sun maailmasta, mutta esimerkiksi siellä, niin sit, kun toisaalta siellähän on myös niitä, että on tavallaan eri, niin kuin, mikä se sana nyt on, siis tavallaan eri tasoisia, eri päteviä, eri voimavahvuisia niin kuin tutkimuksia, tavallaan siis halusin tuoda vaan esiin sen, niin kuin myös sen monimutkaisuuden, että siinä vaiheessa kun me tiedetään jotain, niin silti niin kuin tavallaan on vielä se, että me tiedetään se tavallaan näin varmasti ja näin varmasti, että siinä, niin kuin, siinä mielessä se tiede on toisaalta se on, niin kuin tosi haastavaa ihmisille, jotka etsii sellaisia niin kuin lokeroita ja etsii niin kuin mustavalkoisia bokseja, miten asiat on, mutta se, että kun tutkitaan todellisuutta, niin mikään ei ole kovin mustavalkoista. Ei missään nimessä. Ja just tämä näytönaste on hyvä esimerkki siitä, että on asioita, joista me tiedetään paljon, että tämä todellakin näyttää olevan näin. Ja sitten on sellaisia ajatuksia, että tässä voi olla jotain perää, mutta meidän pitää tutkia tätä lisää. Se voi tietyissä tilanteissa, lopultahan hoitava lääkäri sitten päättää, että tämän potilaan kohdalla etenemme näin, mutta kyllä se sit, jos se on niinku matalampaa näytöastetta, niin kyllä se ajatus on sit se, että kokeillaan varovasti ja pidetään mielessä se, että tämä ei välttämättä toimi ja me ei tiedä tästä kaikkea. Joo, tosi hyvä. Niinpä. Mä olisin halunnut vielä tähän, kun kysyit siitä, että mitä kriteereitä tieteelle on asetettu, niin yksi semmoinen kriteeri, mistä ei aina ihan hirveästi puhuta ja mitä jo sivuttiin, niin on sitten tämä niinku tutkimusasetelmien eettisyys. Eli se, että niinku, onko se jotain, mitä me halutaan tietää, miten tätä tietoa tullaan käyttämään ja millä hinnalla se on saatu. Tätä kovin usein ei nosteta esiin niin kuin tieteen kriteereissä. Puhutaan nimenomaan vertaisarvioinnista, puhutaan nimenomaan toistettavuudesta. Mutta se on semmoinen, mitä mun mielestä on aina jokaisen tieteentekijän ja jokaisen ihmisen sitten, kun arvioidaan sitä, että mikä on luotettavaa, niin hyvä myös pohtia tätä ulottuvuutta. Varmaan ensimmäiseksi, jos puhutaan tästä niin kuin tiedon sovellettavuudesta, mistä on ok tutkia, niin just se, että varmaan ydinvoima on tavanomaisin esimerkki siitä, että me voidaan sillä tuottaa hiilidioksidipäästötöntä energiaa tai me voidaan tuottaa sillä joukkotuhoaseita. Ja nyt sitten tietysti niin kuin, se on tosi kiinnostava kysymys, josta paljon käydään debattia, että onko tieteentekijät sit, niin kuin vastuussa siitä, että mihin näitä tuloksia tai havaintoja tai keksintöjä käytetään ja missä määrin sitten taas niin kuin ihmiset, jotka ottaa ne käyttöönsä. Mutta ajattelen, että tiede ei sellaisella tavalla tapahdu tyhjiössä, etteikö meidän tätä keskustelua kannattaisi käydä jo silloin, kun me tiedettä ruvetaan tekemään. Niinpä. Sitten toi toinen puoli siitä, että niin kuin, tavallaan millä hinnalla sitä tutkimusta tehdään, niin varmaan niin kuin juurikin Natsi-Saksan ihmiskokeet on niin kuin elävin esimerkki siitä, että miten niin kuin lääketieteellinen tutkimus on muuttunut. Sen jälkeen, kun huomattiin, että millaisia toimia siellä on tehty, niin lääketieteen tutkimuksessa otettiin todella vahvasti nimenomaan tutkimushenkilön, koehenkilön oikeudet ja etu edelle. Koska nähtiin, että silloin kun joku muu päättää, että mikä on suuremman hyvän puolesta, niin mennään semmoiselle tielle, jossa voidaan vahingoittaa ihmisiä todella pahasti ja tehdä ihmisoikeusrikoksia ja järkyttäviä tekoja, ja sen takia niin kun todettiin, että tätä me emme halua, niin sitten päätettiin, että niin kuin, vaikka toki niin kuin, tässä seuraa sit omat jatkokysymyksensä, kun me asetetaan tämä tutkimushenkilön asema edelle, niin me pidetään nyt niin kuin, tästä kiinni. Ja miksei muissakin tieteenaloissa olisi hirveän tärkeää kysyä, että mitä tämän tutkimuksen niin kuin, tai tiedon saaminen, mitä se meille maksoi niin kuin ihmisinä. Joo, tosi hyvä kysymys ja tärkeä kysymys. Ja varmaan mitä ainakin sitten taas omalta alalta, jos ottaa kanssa esimerkiksi psykologian, niin siellä tota keskustelua kyllä käsittääkseni aika paljon käydään niin kuin tiedepiireissä. Mutta eli nyt voisi, jos kiteyttäisi, niin se on siis se, että tieteellä on kriteerit se, että se pitää olla toistettavissa samanlaisessa ympäristössä samanlaisilla menetelmillä ja näin poispäin, niin pitää tulla sama tulos. Ja sitten toisaalta se, että se pitää niinku vertaisarvioida, että vertaista arvioi sen. Ja sitten ehkä tämä eettisyys sellaisena kolmannena. Kyllä, just näin. Ja vertaisarviointi lisäksi periaatteessahan niin kuka tahansa, joka huomaa
oikeasti niin kuin perusteltua kritiikkiä, perustellun niin kuin aukon jossain tutkimuksessa, niin on oikeutettu sen esittämään. Sen ei tarvitse tulla tiedeyhteisön sisältä, jos se todella pitää paikkansa se niin kuin palaute, mitä esitetään. Mutta tyypillisesti se keskustelu tietysti käydään sitten niin kuin aiheeseen perehtyneiden ihmisten välillä, koska heillä on sitä mielenkiintoa ja osaamista ja se kuuluu heidän työnkuvansa, niin he tietysti suurimman osan tästä keskustelusta ottaa vastuulleen. Niinpä, jep. Joo. Ja nyt kun sanoit vielä tuon kriittinen sanan, niin varmaan just hyvä niin kuin huomio se, just, että noi kaikki liittyy siihen, että pyritään katsomaan asioita kriittisesti, niin että löydetään sieltä niin kuin niitä, että miksi se ei olekaan näin. Ja niin kuin, että just toi toistettavuus ja vertaisarviointi niin liittyy siihen myös. Kyllä. Joo. Juuri näin. Hyvä. No hei, mitä sitten näiltä kriteereiltä, mitä puhuttiin, niin mitä niiltä sitten jää huomaamatta? Hyvä kysymys. Mä ehkä enemmän vielä kysyisin, että mitä näistä kriteereistä oikeastaan seuraa. Vähän jo tuon käypähoidonkin yhteydessä puhuttiin siitä, mutta silloin kun me ollaan kriittisiä, silloin kun me arvioidaan uusia tuloksia aina tämän niin kuin aiemman tiedon valossa, niin se tarkoittaa sitä, että tiede on luonteeltaan melko niin kuin hitaasti muuttuva. Se tarkoittaa, että me niin kuin se aiempi massa sitä tietoa, niin se painaa edelleen vaakakupissa, vaikka tulisi uusi päinvastainen tulos. Käytännössähän nykykeskustelussa huomaa, että jokaiseen näkökulmaan löytyy aina yksi tieteellinen viittaus. Mutta sitten se kysymys on ehkä siitä, että kun katsotaan sitä koko tutkimuskenttää, niin mikä on sitten se niin kuin iso kuva, mitä siinä löytyy. Mutta tiede tosiaan sen takia muuttuu aika hitaasti ja sitten kun tulee joku uusi innovatiivinen idea, niin voi olla, että se, niin kuin, jotta he tulee semmoiksi niin kuin tieteen käytännöksi ja standardiksi, niin se vaatii aikaa. Tätä kysymystä on niin kuin esimerkiksi populaarikulttuurissa Dallas Buyers Club-elokuvassa tutkitaan sitä, että kun Yhdysvalloissa HIV tuli alkuvaiheessa niin kuin esiin ja sitten mietittiin, että miten tätä edes hoidetaan, niin lääketieteelliset tutkimusstandardit oli yhdentyyppiset ja sitten potilaat kuuli, että hei, tämmöinen lääke voisi toimia ja sitten tätähän me haluttaisiin käyttää. Ja sitten nämä lähti sitä hakemaan ulkomailta ja sitten omin luvin rupesi syömään sitä lääkettä, koska koki, että siitä voisi olla enemmän apua. En ole perehtynyt siihen, että mikä tässä oli se lopullinen totuus, mutta tämä tarina on hyvä esimerkki siitä, että sitten kun me keksitään joku uusi idea, niin tavallaan tieteellinen näkemys haluaa ottaa aikaa, koska sitten taas toisaalta, jos me hypätään aina jokaiseen uuteen kelkkaan, niin siitä tulee semmoista niin kuin jatkuvaa heilumista, jossa me ei oikeastaan niin kuin se luotettavuus kärsii huomattavasti. Joo, tosi hyvä pointti. Joo. Ja sitten toinen tietysti, mikä on hirveän tärkeä muistaa, on se, että kun puhutaan vertaisarvioinnista, niin se on niin hyvää kuin sen tekijä. Tarkoittaa siis sitä, että luotan kyllä kaikkiin tiedettä tekeviin kollegoihin, mutta me ihmisinä, niin meiltä voi aina jäädä jotain huomaamatta. Voi olla, että kukaan meistä niin kuin ihmisinä tai tiedeyhteisönä ei vielä huomaa, että hei, oikeastihan tämä menisi näin. Me aina niin kuin naureskellaan niille tarinoille siitä, että miten 1800-luvun tienoilla niin kuin ajateltiin vielä, että lääkäri ei voi sairastuttaa potilasta tietenkään, koska lääkärihän on ihminen, joka tekee hyvää. Ja sitten sen jälkeen, kun myöhemmin huomattiinkin, että bakteerit ja virukset voi tarttua kosketuksella ja ilmateitse, niin ajatus muuttui ihan hirveästi. Mutta musta se iso kysymys on se, että mikä on se meidän tämän päivän juttu, mitä me kaikki pidetään itsestäänselvänä, mutta mitä oikeasti tulevaisuudessa tullaan pitämään vähän höpsönä. Tuo on niin kiinnostava kysymys ja toi myös pistää jotenkin mahtavalla tavalla mun mielestä nöyräksi toisaalta. Että saa koko ajan vähän olla varpaillaan myös siinä, että et voi olla, että et mua katsotaan 100 vuoden päästä ihan. Kyllä. Joo, se on musta hirveän hyvä kysymys just, että miltä me halutaan näyttää. Jokainen meistä on aikamme lapsi, mutta se, pidetään se mielenlaatu, että me ainakin haluttiin kysyä, me haluttiin kyseenalaistaa ja me haluttiin miettiä, että miten tulevat sukupolvet tulee meihin suhtautumaan. Mm-hmm. Tuosta eettisyydestä kun puhuit, niin ehdottomasti etiikan opettajana olen niin kuin moraalisesti kestävien tutkimusasetelmien takana, mutta siitä seuraa hirveän paljon myös sitä, että se tieteen tekeminen voi olla hidasta ja työlästä, kun me haetaan esimerkiksi eettiseltä lautakunnalta hyväksyntä jokaiseen potilaita koskevaan kokeeseen. Se on hyvää ja perusteltua työtä, mutta se tarkoittaa sitä, että niitä tieteentekijöiden työaikaa tulee menemään paljon myös muuhun kuin sen varsinaisen tutkimuksen tekemiseen. Sitten toisaalta, kun me halutaan lääketieteessä oikeuttaa se potilaan tutkimushenkilön asema, niin se tarkoittaa myös sitä, että meidän pitää hyväksyä se, että siinä voi
pahimmillaan tapahtua väärinkäytöksiä. Tutkimusetiikan kurssilla niin yksi meidän opiskelija kertoi, että heidän tutkimusryhmässään he oli tehnyt tällaista tutkimusta, missä kaikista ihmisistä, jotka siihen osallistuu, otetaan alussa hirveän kalliit, laajat laboratoria- ja terveyskokeet ja mittaukset, joita niin kuin lähtökohtaisesti niistä pitäisi maksaa useampi 100 euroa, jos haluaa vaikka yksityisellä mennä sellaiset teettämään. Ja sitten oli ollut tämmöinen henkilö, joka oli tullut siihen tutkimukseen mukaan, ja hänestä oli ne mittaukset tehty, ja sitten hän oli saanut ne tulokset itselleen, ja hän oli välittömästi sen jälkeen sanonut, että hän haluaa vetäytyä tutkimuksesta, ja kaikki häntä koskeva aineisto tulee hävittää. Ja hänellä on siihen oikeus, ja ehdottomasti niin kuin pidän siitä kiinni, että tätä oikeutta myös niin kuin jatkossa tuetaan. Mutta mikä tutkimusryhmälle oli siitä jäänyt vaikutelmaksi, oli se, että häntä ei ollut alun perinkään se tutkimus kiinnostanut, vaan hän oli halunnut saada ne ilmaiset kokeet. Mutta mun mielestä se on aika pieni hinta verrattuna siihen, että millaisia niin kuin vaaroja me joudutaan kohtaamaan, jos me taas ei pidetä sitä tutkimushenkilön niin kuin edusta kiinni. Mutta myös huomaamme, että tämä etiikka ja niin kuin eettisten valintojen etsiminen, niin siitäkin seuraa monenlaisia asioita tiedettä tehdessä. Niinpä, aivan varmasti. Voitko avata vielä lyhyesti, että mikä on eettinen lautakunta? Eettinen lautakunta tarkoittaa esimerkiksi lääketieteen piirissä tämmöistä joukkoa, jossa on alan tutkijoita ja ammattilaisia ja sitten muutama maallikkojäsenkin mukana. Ja he arvioivat kaikista tutkimuksista etukäteen, että onko tätä hyväksyttävää tehdä. Aina kun kajotaan ihmiseen, tehdään jotain ihmiseen liittyvää tutkimusta lääketieteen piirissä, niin pitää saada etukäteen hyväksyntä lautakunnalta. Eli kuvataan, että mitä tullaan tekemään, minkälaisia pulmia voi tulla, minkälaisia tavallaan eettisesti kyseenalaisia haasteita saattaa tulla vastaan sen tutkimuksen aikana ja miten niihin reagoidaan. Sitten tämä lautakunta miettii läpi, että onko tämä jotain semmoista, mitä me voidaan hyväksyä, onko tämä semmoista, että me ei luovuteta ihmisyydestämme enempää kuin mitä on ok saadaksemme tämä tieto. Sitten he voivat pyytää joko täydentämään tai sitten sanoa, että ei missään nimessä, tai sitten he voivat sanoa, että tämä on semmoinen tutkimus, että tämä on ok tehdä. Mutta käytännössä etukäteenkin varmistetaan se, että tutkimus on oikeasti perusteltua tehdä. Joo, niinpä. Joo, hyvä. Hei, sitten se oli hyvä, kun pakko nostaa esiin vielä, kun sä mainitit ton, että tuossa hetki sitten, että käytännössä kaikkeen löytyy, kaikki väitteisiin, mitä ihminen haluaa väittää, melkein löytyy joku tutkimusviite, että sä pystyt sen sinne laittamaan. Niin okei, että ajatellaan, että se ei vielä niin kuin tee kenenkään meistä niin kuin sanomaa oikeaksi, että me löydetään tai jotenkin päteväksi tai todistetuksi tai mitenkään niin kuin ainoaksi oikeaksi, jos me löydetään siihen joku tutkimusviite. Ja sitten mun mielestä on hyvä vielä niin kuin nostaa esiin sen, minkä varmasti monet ihmiset on myös kuullut, vaikkei niin tutkimuspiireissä pyöriskään, niin sitten kun puhutaan taas meta-analyysistä, ja sitten se on taas sellainen niin kuin toinen, joka ajatellaan, että se on niin kuin vähän isompi viite sille omalle sanomalle tai sille jollekin viestille tai jollekin jutulle, minkä lukee se, että siitä on tehty meta-analyysi. Niin meta-analyysihän tarkoittaa sitä, että on kerätty niin kuin paljon samaa aihetta koskevia tutkimuksia ja samaa niin kuin tutkimuskysymystä käsitteleviä ja tehty niistä tutkimus, tavallaan tällainen niin kuin kirjallinen tutkimus, että on tutkittu ne tietyin menetelmin. Ja sehän on totta, että se on niin kuin, se on vahvempaa näyttöä jo huomattavasti, mutta se ei jotenkin mun mielestä hyvä huomioida se myös tuossa kontekstissa, mitä hienosti niin kuin kuvasit sitä, että miten se oikeasti tiedon karttuminen ja sen maailmankuva ja käsitysten karttuminen on vielä meta-analyysejäkin hitaampi prosessi ja tavallaan niin kuin valtavampi prosessi, joka sitten niin kuin tulee taas sitten muodostuisi näistä meta-analyyseistä tehdyistä meta-analyyseistä loppuviimein ja niin kuin tavallaan se, että niin. Kyllä. Ja nyt kun puhuit näistä meta-analyyseistä siitä, että otetaan useampi tutkimus ja sitten tavallaan yhdistetään, että vähän niin kuin olisi tehty yksi valtavan kokoinen tutkimus, niin niidenhän isoin haaste on tämä niin sanottu roskaa sisään, roskaa ulos -tyyppinen ongelma. Eli se on just niin hyvä kuin mitä sinne laitetaan sisään, ja se on niin luotettava kuin mitä siitä niin kuin tehdään. Jos mä haluan tehdä hyvän smoothien, niin mä en voi laittaa siihen mätiä omenoita sisään, muuten mulla tulee mätä smoothie. Ja se on tärkeä muistaa myös silloin, kun arvioidaan tieteellistä tietoa, että pelkästään, että se on tehty tietyllä tavalla, ei tarkoita, että se on hyvää tai luotettavaa. Niinpä, joo, erittäin hyvä pointti. Joo. Hei, no mitä sitten,
Sä mainitti tästä myös, että sä luotat kyllä sun niinku kollegoihin tai jotkut ihmiset, jotka tekee tiedettä, mutta sitten samaan aikaan niin se ei ole aina hirveän, kun ihminen siellä niinku rellestää menemään vajavaisena ihmisenä sitä tiedettäkin. Niin mitä sä ajattelet tästä, että kuinka hyvä ihminen on tekemään tiedettä ja sitten toisaalta tulkitsemaan niitä tutkimuksia? No, ehkä ensimmäinen vastakysymys tähän on tietysti se, että kuka muu sitä tekisi. Että me keskenämme tällä planeetalla ollaan ja yritetään tätä maailmaa ymmärtää. Että oltiin me hyviä tai huonoja, niin mehän ne ollaan, jotka sitä tiedettä lopulta tekee. On tietysti hirveän tärkeä miettiä, että missä määrin me saatetaan mokata, missä määrin me saatetaan tuoda omia inhimillisyyksiämme, omia virheitämme, omia ennakkoasenteitämme mukaan ja miten niitä sitten saisi pois sieltä niin kuin seasta. Se olisi ehkä se ensimmäinen ajatus, mikä mulle tästä sun kysymyksestä tuli mieleen, ja nyt sun pitää vielä toistaa se itse kysymys. Niin, kyllä. Tuo on tosi hyvä pohjustus, että joo, erittäin hyvä alku, että kun kysyin, että kuinka hyvä ihminen on tekemään ja tulkitsemaan tutkimuksen, toi on siis se lähtökohta. Kyllä, joo. Ja kuinka hyviä me ollaan, niin valitettavan huonoja on ehkä se vastaus. Joo. Meidän aivothan eivät ole hyviä käsittämään tilastollista tai numerista tietoa. Me, niin kuin, heti kun me puhutaan hankalista tai monimutkaisista asioista, niin me tupataan niin kuin, yksinkertaistamaan, me tupataan niin kuin, tekemään sitä helpompaa kuin mitä se oikeasti olisi. Tästä hyvänä esimerkkinä Daniel Kahneman kuvaa Thinking Fast and Slow-kirjassaan sitä, kuinka yritysjohtaja esitteli hänelle innoissaan sitä, että kuinka hieno automerkki Ford on ja kuinka niin kuin, hienoja niin kuin, uusia automalleja on tuottanut ja kuinka hän on innoissaan ostanut paljon heidän osakkeitaan, koska niin kuin, tavallaan hän on niin kuin, fiiliksissä Fordista. Ja sitten Kahneman kuvaa sitä, että niin kuin toimitusjohtaja on vastannut tässä kohtaa kysymykseen, että mikä mun fiilis on, kun mä ajattelen Fordia. Mutta tietysti osakemarkkinoilla se oikea kysymys, mitä pitäisi kysyä, on se, että onko Fordin osake arvoltaan halvempi kuin mitä sen pitäisi olla. Jos mä ostan sitä nyt, niin onko se huomenna arvokkaampi kuin mitä se tänään on? Meidän mieli tuppaa tekemään niin, että kun tämä jälkimmäinen kysymys on niin vaikea vastata, siihen liittyy niin monta erilaista ulottuvuutta automarkkinoiden yleisestä tilasta, bensiiniverosta, ilmastonmuutoksesta, muiden kilpailijoiden suhtautumisesta, että niin kun me ei pystytä käsittämään kaikkia niitä palasia, niin me tupataan kytkemään se mieluummin helpompaan kysymykseen, esimerkiksi mikä mun fiilis on, kun mä ajattelen Fordia. Ja tieteellisen tiedon kanssa on helposti sama. Me, niin kuin, ne asiat, mitä me tutkitaan, se niin kuin ymmärrys maailmasta, niin ei maailmankaikkeus kysy, että riittääkö meidän aivot käsittämään tämän asian, vaan maailmankaikkeus on, ja todellisuus on sellainen kuin se on. Ja jos se on kovin monimutkainen, niin meidän aivot tuppaa siitä tekemään yksinkertaisemman. Ja se on hyvä tiedostaa silloin, kun me lähdetään tutkimaan ja tulkitsemaan tiedettä. Tosi hyvä esimerkki. Niinpä. Jep. Kyllä. Sitten toinen puoli tässä käytännössä on sit se, että sit senkin jälkeen, kun meillä sitä tietoa on, niin sitten on vielä hyvä kysymys, että kuinka hyviä me ollaan tuomaan se käytäntöön. Valitettavan usein emme ole. Ja se on enemmän ehkä ihmisen luonnetta ja tiettyyn pisteeseen asti mun mielestä myös semmoista, minkä kanssa me voidaan olla inhimillisiä ja armollisia. Lääketieteellinen tutkimustieto ja terveet elämäntavat on varmaan hyvä esimerkki. Jokaisella meistä on joku niin kuin lääketieteellistä näkökulmasta ajateltuna pahe. Tämän tyyppinen, että niin kuin pieni snacking-tyyppinen syöminen tai sitten tupakointi tai huonosti nukkuminen tai en liiku tarpeeksi tai syön niin kuin roskaruokaa tai jotain tämmöistä, mistä me niin kuin tiedetään, että ei näin kuuluisi toimia. Ja sitten kuitenkin niin kuin sekä yhteiskuntana että yksilöinä, niin me kuitenkin sitten helposti niin kuin jossain kohdissa näin toimitaan. Mutta se ei kaikissa tapauksissa, sen ei tarvitse olla kategorisen paha asia, vaan enemmän ehkä kuvaus siitä, että me ollaan aika inhimillisiä olentoja ja jossain kohtaa on myös hyvä niin kuin olla itselleen armollinen. Ja joissain kohdissa tietysti taas on hyvä niin kuin kehittää sitä toimintaa joko yksilöinen tai yhteiskuntana. Mm. Mutta kuvaa sitä, että me ei olla hirveän hyviä tuomaan sitä niin kuin tietoa käytäntöä, vaikka me ymmärrämme, että näin asia on, niin se voi silti olla meidän omassa elämässä hirveän toisin. Toi on tosi hyvä pointti, kyllä. Ja tavallaan, että se ei vieläkin just toi, että se
Niin, toisaalta, niin kuin, että se ei vielä kerro, että joku asia tiedetään, että sitten se niin kuin, toteutetaan. Tai se on itse asiassa vielä niin kuin ihan eri prosessinsa melkeinpä, voisi näin sanoa. Kyllä. Usein. Juuri näin. Se, että lääketieteessä niin kuin monissa asioissa me voidaan tietää, että näin tätä hoidettaisiin, mutta sitten sen jälkeen se kysymys on se, että onko meillä siihen rahaa ja onko se niin kuin jotain, mitä me halutaan hoitaa. Jep, niinpä. Joo. Mitäs mun pitikään sanoa tuosta, että niin joo, toi kun sanoit, että toinen hyvä kirja esimerkki tämän Daniel Kahnemanin lisäksi on tämä Hans Rosling ja se Factfulness. Ootko sattunut lukemaan? Se on mun pitkällä lukulistalla, jolla on kyllä niin kuin kirja kerrallaan varmasti tulee enemmän tai myöhemmin vastaan. Joo, niinpä. Joo. Sama Kahnemanin on saanut aloitetta, mutta en lukenut loppuun. Mutta niin siinä just kans kuvataan hyvin näitä. Se on itse asiassa sellainen myös mitä voi ehkä suositella myös niin kuin laajalle väestölle. Se on aika niin kuin, se on helppo lukusta ja se on suht lyhyt ja tällainen. Mutta siinä kanssa kuvataan näitä erinäisiä niinku vaistoja, mitä meillä ihmisillä on sekä niinku ajattelussa, miten me saatetaan tulkitsemaan asioita. Ja niinku, miten sä sanoit, fiksutkin ihmiset, ketä ikinä nämä fiksut ihmiset nyt niinku onkaan, kaikki. Mutta siis tavallaan, että miten fiksut ihmisetkin, jotka ajattelee olevansa fiksuja, niin tekee näitä samanlaisia ajatteluvirheitä. Että tavallaan meistä kukaan ei ole niistä pois. Tai meillä on sellaisia vaistoja, miten me tulkitaan vaikkapa jotain, ihan jotain niinku tilastoja, vaikka niinku niiden kehitystä, että miten me siitä tulkitaan. Meillä on niinku tiedostamattamme tiettyjä niinku, tapoja, tendenssejä niinku nähdä vaikka joku tilasto, että okei, kun se on mennyt nyt niinku tällaista suuntaa, niin sit se jatkaa tällaista niinku edelleen niinku vaikka kasvavaa, mikä se nyt voisi olla, vaikka toi osake esimerkki, että et Fordi on kasvanut tähän asti, niin se tulee jatkossakin kasvamaan, vaikka siinä voi olla muuttujia ja näin. No, joka tapauksessa tosi paljon tällaisia erilaisia harhoja, se on mielenkiintoinen kirja, mikä avaa niitä kanssa. Joo, toi on tosi hyvä toi näkökulma tästä, että miten erilaisia ajatusvirheitä meillä voi olla. Ja mä itse ajattelen, että me ollaan ennen kaikkea niin kuin tarinoiden olentoja ja sosiaalisia olentoja. Ja yksi hyvä esimerkki, missä tämä näkyy, on esimerkiksi keskustelu eutanasiasta. Hirveän usein niin kuin sitä keskustelua käydään sellaisella tasolla, jossa puhutaan niin kuin, kuvataan koskettava tarina tai kertomus ihmisestä, joka on kärsinyt, mutta ei ole saanut eutanasiaa. Tai sitten vastaavasti kuvataan koskettava tarina siitä, kuinka vaikkapa vanhus on ensin toivonut eutanasiaa, mutta sitten vastustanutkin sitä siinä kohtaa, ja sitten häntä on pidelty paikallaan, kun on annettu se eutanasia ruiskeen. Ja sitten tavallaan oikeastihan mä ajattelen, että tässä keskustelussa meidän kannattaisi puhua paljon enemmän siitä, että kuinka niin kuin tavallaan isossa mittakaavassa, niin mikä on ihmiselämän arvo, tai mikä on niin kuin tavallaan niin kuin se kärsimyksen hinta, mitä ihmiset, jotka toivoisivat eutanasiaa, eivätkä heitä saa, niin mitä heille saattaa käydä. Mutta me monesti niin kuin nähdään mielessämme se yksi niin kuin järkyttävä, elävä tarina, joko siitä ihmisestä, joka ei eutanasiaa saanut, tai ihmisestä, jolle se sitten suotiin, ja miten se voi niin kuin mennä suuntaan tai toiseen pieleen. Kuvaa osaltaan sitä meidän niin kuin, tavallaan, että miten se tarina puhuttelee meitä enemmän kuin se varsinainen niin kuin fakta tai arvokeskustelu siinä taustalla. Sama koskee mun mielestä tilastollisen ja tieteellisen tiedon tulkintaa. Tosi hyvä esimerkki ja just siitä, että toisaalta se just, että tarinat ja tarinat on myös yksi, vielä tuo, että yksilötarinat, niin ne on jotenkin todella niin kuin, ne on meille kaikille tosi samaistuttavia, kun yksilö avaa omaa tarinaansa ja sitä, niin kuin, että mitä on tapahtunut ensin ja sen jälkeen ja mikä seurasi mistä ja näin, niin ne jotenkin tosi hyvä esimerkki, ne puhuttelee meitä ja käy NS-järkeen ja sen takia niihin on helpompi sitoutua. Et senhän takia tarinallistamista käytetäänkin niin monessa keinossa ja viestin perille saamisessa ihan kaikessa, koska se toimii ja varmasti sitten myös toisaalta sit voi niinku vääristää meidän tulkintoja todellisuudesta. Kyllä, juuri näin. Jep. No hei, mitäs sitten? Puhuttiin nyt vähän tästä, kuinka hyvä ihminen on tekemään ja tulkitsemaan tutkimusta, mutta no mitäs sitten, kuka on sitten pätevä tekemään tutkimusta? Kuka saa tehdä sitä ja miksi? Sä sanoit tuossa aikaisemmin jo, että esimerkiksi niitä tutkimuksia voi vertaisarvioida käytännössä kuka, tai siis teoriassa kuka tahansa. Käytännössä tarkoittaa yleensä ihmisiä, jotka on siitä aiheesta aikaisemmin ollut tosi kiinnostuneita, perehtyneitä ja tehnyt ehkä samantyyppistä tutkimusta, niin tietää siitä paljon, niin ne pystyy vertaisarvioimaan, mutta käytännössä kuka tahansa. Mutta miten sitten, kuka sitä tiedettä saa tehdä?
toivotan tässä yhteydessä kaikki lämpimästi tervetulleiksi tekemään tiedettä ja lisäämään meidän ymmärrystä maailmasta. Hyvä tutkimus, hyvät argumentit ei ole sidottuja koulutustaustaan tai osaamiseen. Lähtökohtaisesti kuka tahansa, joka pystyy laadukkaan tutkimuksen tekemään, on tervetullut sen niin kuin laatimaan ja julkaisemaan. Tässä ehkä on hirveän tärkeää kuitenkin muistaa se, että käytännössä tieteen tekemisessä ihan niin kuin missä tahansa muussakin asiassa on hirveän paljon sellaisia sudenkuoppia ja sellaisia niin kuin haasteita, jotka jos ei ole minkäänlaista koulutusta, minkäänlaista perehtyneisyyttä, minkäänlaista ohjausta kokeneemmilta tieteentekijöiltä, niin se saattaa hirveän helposti mennä metsään. Ja sen takia kyllä vahvasti suosittelen myös hankkimaan jonkunlaista koulutusta tai tukea, jos tiedettä haluaa tehdä, mutta lähtökohtaisesti niin kuin hyvä ja laadukas totuudesta meille enemmän avaava tutkimusjulkaisu, niin ei siinä ole mitään, niin kuin, ei se siitä riipu, kuka sen on niin kuin tehnyt missään nimessä. Niinpä. Joo. Joo. Jani Kaarohan niin kuin toimittajana niin tässä muutama vuosi takaperin julkaisi muutaman tieteentekijän kanssa tieteellisen julkaisun, koska hän sattui maallikkona havaitsemaan, että hei, tässähän olisi jotain järkeä, ja sitten hän lähti tonkimaan sitä asiaa ja löysi sieltä, että vaikka hän ei olekaan niin kuin ensisijaisesti tieteentekijä tai... Siis toi niin, Jessica? Ei kun Jani Kaara. Aja. Jani Kaara. Aja. Ja. Joo. Okei, okay, en mä tiedä tuo keissiä. Joo. Joo, ei itsekin luin vaan kursorisesti, että tämän tyyppinen tapaus oli ollut, mutta yksi esimerkki siitä, että ei tarvitse tulla tiedeyhteisöstä, etteikö voi tarjota jotain meidän ymmärrykseen maailmasta. Niinpä, hyvä. Joo. Hei, mitäs mä ajattelin, että pian ruvetaan lopettelemaan tätä keskustelua. Mitähän tätä voisi niin kuin lähteä jollain tavalla kiteyttämään sitä, onko sulla mitään hyvää kiteytystä siihen, että mikä erottaa tieteellisen tiedon arkitiedosta tai siitä mututuntumasta, mikä meillä on? No, tavallaan erottamisen näkökulmasta niin se on varmasti just tämä kriittisyyden ajattelu, toistettavuus ja vertaisarviointi, mutta sitten kun puhutaan siitä, että mitä me käytännön elämässä tehdään ja mitä me käytännön elämässä tuodaan, niin meillä on myös paljon sellaisia asioita, mitä ei ole tieteellisesti tutkittu, mutta me silti saatetaan tehdä niin. Ja paljon sellaisia asioita, mistä me ollaan itse huomattu, että hei, tämähän voisi toimia, vaikka me ei olta löydetty siihen tutkimusnäyttöä tueksi. Varmaan niin kuin itsellä hyvä esimerkki on se, että aina ennen mitään puhumistilaisuuksia niin tykkään avata äänen, niin kuin ihan laulaa tämmöisiä äänenavausharjoituksia, jotta sitten se puhe kulkee mahdollisimman soljuvasti. En mä ole tästä mitään tieteellistä tutkimusta huomannut, että se jotenkin niin kuin tällä ja tällä asteikolla antaa näin paljon lisäpisteitä siihen, että kuinka soljuvaa se ääni on tai kuinka paljon kuulijat saa siitä. Se on ollut mun oma henkilökohtainen kokemus ja ymmärtääkseni ammattilaulajien kokemus halki historian. Voi siitä tutkimustakin toki olla, mutta en mä niin kuin tutkimustietoon perustuen ole sitä päätöstä äänen avaamisesta tehnyt. Ja silti mä oon kokenut, että se on esimerkiksi tämmöinen hyvä arkikäytäntö, jonka mä oon halunnut tuoda omaan työhön ja työskentelyyn ihan riippumatta siitä, että onko sen tueksi tieteellistä näyttöä vai ei. Ja aika monessa niin kuin elämän arkisessa asiassa on hirveän samantyyppistä, että joko se ei ole ehkä tarpeeksi kiinnostavaa, että sitä kannattaisi tutkia, tai välttämättä semmoista, että sitä olisi niin kuin mitenkään niin kuin järkevää tutkia. Vaikkapa juuri, että millä edes mittaa sitä äänen avaamista, onko se, niin kuin, millainen on se ääni, joka sillä halutaan saada aikaiseksi. Tyyppisesti, niin ei se välttämättä ole jotain, mikä niin kuin on tieteellisen tiedon piirissä, ja silti se voi olla jotain semmoista, mitä on niin kuin ihan hyvä ja mukava niin kuin arkikokemukseen liittyen käyttää elämässä. Niinpä. Vastasiko yhtään? Vastas joo, tosi hyvin, ja just se, että toisaalta niin kuin, että kaiken ei myöskään tarvi olla, no se nyt on varmaan sanottu selvää mieltään ihmiselämää, että kaikki ei voi olla mitenkään tutkittuun tietoon perustuvaa käyttäytymistä ja kaiken ei myöskään tarvi olla, tai se ei ole mitenkään niin kuin mielekästä sit sen elämän niin kuin laadun välttämättä kannalta ja näin. Mutta sitten samaan aikaan myös se, että sitten myöskin siinä pitää olla ehkä, tai suosittelen tavallaan sieltä tieteestä, mitä kuitenkin kaikki voi ottaa, vaikka sitä omaa elämää ei todellakaan elä mitenkään niin kuin hirveän niin kuin kaikkeen faktaan perustuen, niin jotenkin just se niin kuin kriittinen suhtautuminen kuitenkin edes niihin omiin käsityksiin ja ajatuksiin, ehkä se voi edistää myös sellaista yleistä niin kuin
koherenssit, jotenkin sellaista niin kuin sopusointua tässä maailmassa, että kun on ihmisiä, jotka elää tosi eri tavalla, niin sitten vaan silleen, että okei, että meillä ei ole kaikkea mitenkään jotenkin sellaista yhtä niin kuin suvereenisti parhaaksi todettua tapaa elää tai olla tai käyttäytyä, tehdä niitä äänenavauksia tai olla tekemättä. Että sitten niin kuin tavallaan se nöyryys siinä, että ei ole mitään, että silloin kun itsellä on joku tapa tai uskomus tai käytäntö ihan vaan, niin tavallaan se voi olla, että jotenkin Sitä ei kannata tai tarvi myöskään väittää yhtään sen enempää, niin kuin sä et väitä nyt tuosta äänenavauksesta, että sä et pakota mua tekemään sitä. Tai siis ei jotain mitään tällaista, tiedätkö? Kyllä. Juuri näin, että pidetään se oma uskomus ja itse semmoinen, mitä meidän pitäisi, niin kuin meitä kaikkia koskee, niin tavallaan erillään. Se kuulostaa tosi fiksulta. Toi, mitä sanoit just tämmöistä niin kuin tieteeseen tai tutkimukseen perustuvasta elämästä, niin se on hirveän kiinnostava ajatus. Tietysti tulee kysymys, että mitä tällä edes tarkoitat välittömästi mieleen, että millaista se elämä sitten olisi, että tarkoittaako se, että niin kuin nukkumiseen on tehty tutkimus, että näinä tunteina ja näin paljon, aamupalan pitää olla tällaista koostumukseltaan, liikuntaprofiilin pitää olla tämän tyyppistä, työn pitää olla ton tyyppistä, ja sitten tavallaan, että niin kuin löytyykö näistä kaikista tutkimusta ja ehtiikö siinä sitten niin kuin enää elää ihmisen elämää, kun jatkuvasti niin kuin optimoi sitä, että miten tämä nyt menee mahdollisimman pitkällä. Ja sitten vielä lisäksi se, että eihän se tutkimus edelleenkään kerro, mikä on toivottavaa. Tässäkin kohtaa se tutkimus on vaan kartta, että kun liikut tällä tavalla, niin sulla on parempi kunto. Ja sitten sen jälkeen se on meidän arvot, jotka sanoo, että on toivottavaa, että on hyvä kunto. Tai esimerkiksi ruokailun suhteen se, että joskus me ajatellaan, että on mukava suoda itselleen nautintohetki ja syödä jotain vähän epäterveellisempää, vaikka tutkimustiedon valossa ei kannattaisi. Niinpä. Ja sitten ehkä psykon kentältä vaikka niin se, että on niin kuin, vaikka jos sä ajattelet tälleen, jos sä tunnet tälleen, niin silloin sä koet vähemmän stressiä. Siitähän pitäisi noihin kaikkiin kiinnittää huomioon. Ja sitten taas, että no, jos sä tunnet vähemmän stressiä, niin sitten no, ehkä sä voit elää pidemmin, tai siis jotain. Ja sitten tavallaan niin kuin, se on myös niin kuin, hyvä esimerkki vaan, että se on niin kuin mahdotonta myös optimoida elämäänsä sillä tavalla. Kyllä, juuri näin. Sitten taas toisaalta tietyissä kohdissa niin on hirveän tärkeää, että me tuodaan sitä tiedettä mukaan ja tehdään semmoisia päätöksiä, että me niin kuin ymmärretään, että näin tämä niin kuin oikeasti toimii. Että esimerkiksi emme anna sellaisia hoitoja, jotka ei ole ihmiselle hyvästä. Joku niin kuin, että voimme uskoa, että lobotomia on hirveän hyvä hoitomuoto, ja sitten kun kuitenkin tiedetään, että ei tämä nyt ole sitä, mitä me halutaan, niin sitten tavallaan ei kannata, niin kuin, jos selvästi tutkimusnäyttö sanoo yhtä, niin sit se, että puskee sitä omaa ajatusta muille, niin ei ole minusta ehkä suotavaa, vaikka omassa henkilökohtaisessa elämässä saattaisi tiettyjä vaikkapa terveysvalintoja tai muita valintoja tehdä sen oman kokemuksen tai oman vakaumuksen pohjalta. Ihan samaa mieltä. Ei todellakaan ole suotavaa. Joo. Hei, mitäs vielä tähän loppuun? Mielestäni on ollut tosi kiinnostava keskustelu, hyvä keskustelu, ja mä toivon, että tästä sai muutkin irti tästä keskustelusta ja herätti ajatuksia. Niitä ajatuksia mä haluaisin mielelläni kuulla. Itse asiassa mun erityisesti Instagramissa, miksei YouTubessakin, niin Instagramissa Sinnu Sofia, niin sinne voi mulle laittaa viestiä ja palautetta tästä. Mä ehkä välitän ne sitten Aleksille myös, jos herää jotain ajatuksia tai lisäkysymyksiä. Mutta mitä vielä, Aleksi, onko sulla jotain vielä, mitä sä haluaisit sanoa tähän loppuun ennen kuin lopetellaan? Jäiks mitään hampaankoloa? Ei jäänyt mitään hampaankoloa. Kyllä mä itseni toistamisen uhalla niin edelleen sanon sen, että kyllä se tiede on tosi hieno juttu. Ja se, että me ymmärretään tätä maailmaa paremmin, se, että me käsitetään millaisessa maailmankaikkeudessa me eletään, niin se on mun mielestä itsessään arvokas asia. Mutta sitten ihan yhtä arvokasta on käydä sitä keskustelua siitä, että minne me tämän kartan perusteella halutaan mennä. Ja monesti tuntuu, että nämä kaksi asiaa menee meidän keskustelussa yksilötasolla, yhteiskunnallisella tasolla helposti sekaisin. Ja olisi niinku tärkeää erottaa ne toisistaan, jotta sitten puhuttaisiin aina oikeista asioista. Kyllä, ehdottomasti. Hyvä kiteytys loppuun. Mulla ei ole mitään tämän kummempaa lisättävää. Kiitos keskustelusta. Kiitos. Kiitos, että pääsit tulemaan tänne vieraaksi. Ja, joo, jatketaan ensi viikolla. On viimeinen tämän podisarjan jakso julkaistaan, joten olkaa kuulolla myös silloin. Ja kiitti, että olit mukana tällä kertaa. Kuulemisiin. Moikka. Kiitos. Kiitos.